Terve! Meillä olisi täällä maalausprojekti lähdössä aluillensa tai jatkoillensa. Niin kuin edellisestä videosta jo näkikin, että tämä osa on maalattu melkein kaikki, mutta nyt pitäisi jatkaa se sitten ihan tuonne perälle asti. Että. Lääkkeet on. Jotakin hikistä kalustemaalia. Eli siinä on tuo valo. Ei se häikäse. Tästä nyt lähdetään. Mä jo ove kerkesin nyppäämään irti. Nämä maalaa erikseen. Ja Tässä nyt menee varmasti jonkun aikaa. Jonkun aikaa menee. Läpitolaturikaan ei talvijäljiltä toimi. Tiedä mikä siinä. Joo. Ja Jos et ole vielä ottanut kanavaa seurantaan, niin kuinkahan lähellä mä oon? Jos et ole ottanut kanavaa seurantaan, niin nyt olisi hyvä hetki. Koitan lisää tehdä näitä mahdollisimman paljon, kun vaan kerkeä. Tämän jälkeen tulee se lattia tähän sitten, kun on nämä maalaushommat saatu etenemään. Tässäkin nyt kestää jonkun aikaa. No joo. Nyt on eretty siihen pisteeseen, että kello on 5. On vähän maalautu. Mä en tiedä oikein, mitä tästä nyt sanoisi. Hirveetä homma. Nyt se näyttää vähän niinku tältä. Tiedän näkeekö tässä kuvissa, niin mitä tämä nyt on ekaan kertaan maalattu. Ekaan kertaan maalattu, siinä on vielä maaluus kaiken näköistä. Valakosta on. On. Ja hommaa on. Kaikki ovet on nypitty irti. Kulos on vielä pari kiinni, mutta huomenna jatketaan. Hirveä sekasotku. Älkää ikinä ruvetko maalaa. Niin, käydä tsekkaas mitä ollaan saatu parissa päivässä aikaiseksi. Mustaa on. Valkia on. En ihan vielä ole valmis. Vähän valoa päällä. No joo, otetaan vähän pakkia. Ovet on maalattu, mutta ne ei ole kiinni. Osaa paikkaa ei ole vielä 3 kertaa maalattu. Sisäpuolia ei maalattu näistä. Aivan turhaa, kun ne on aina kiinni. Niin kuin nämäkin ovet tästä. No tuo vielä tosta, se pitää maalata. No, vähän vielä vaiheessa. Täällä nyt on niin pimeätä jo, että... Mutta kyllä se siitä. Nuokin vielä 2 kertaa. Alkaa olla. Pikkujuttuja. Tässä oli ihan mielenkiintoinen paketti. Otin kaikista ovista kaikki mekanismit pois. Niin tuli ihan mukava paketti. Niitä on mukava ruveta kasailemaan. Ei menekään kuin ihan pieni tovi. Jatketaan. Ihan muuten vaan höpötään. Siellä tulee kaappia paikalla. Niin tulee. Ne on vähän rumat kyllä näyppäin. Kun ne on... No, ei ole maalattu sisäpuolelta. Ei kai tuo mitään haittaa. Kas näin. Vielä... Oho. Ne maalataan vielä.
Tarvitsepä miljoonalaatikosta etsiä kaikki. Noita ja tommonen ja vielä se yksi. Tuo ja 2 jousta. Tää on erittäin tarkkaa työtä. Insinöörityötä. Vähän joutsia sinne. Missä se on tuo? Kai ne sinne meni. Toimii. Tämä pitäisi mennä tuonne. Eihän mä voi laittaa tätä. Tää vähän maalataan. Onneksi sen laittaa. Niin. Enpäs laitakaan lukkoja. Melkein laita. Heippa. Hei hei. No joo. Jatketaanpa taas vähän prokkista. Saattaa vähän kamera heilua, kun on niin huonosti laitettu tuohon, mutta ei voi mitään. Nyt on kaikki nämä ovet on maalattu. Maalattu on. Tulee tuonne näin. Jostain kumman syystä. On vähän maalia vissiin liikaa tuosta. Näköjään se. Ei nyt pahasti, mutta joo. Niin. Rupais tätä saamaan nyt nippuun sitten. Saanko mä tuostakin jo maalin lähtöä? On näköjään. Paha. Sitten. Tuo ei ollut niin paha. Sitten siihen tulee. Mä yhden jo eilen kasasin, mutta mä näköjään se hukkasinkin. No, osia tarvii monenlaisia. Noita 3. Noita 3. On kyllä karseen näköisiä. On vähän niinku näkyvällä paikalla, mutta on vähän siistiä. Ei ole kyllä hirveästi varaa mistä valit. Jeesus viekä. Näistäpä sitten parhain. No. Kaikki ne on yhtä huono. Joo. Eli tänne. Näitä ottaa näitä isompia kosteita. Sori jos kolisee hirveästi ja vaikuttaa tuohon ääneen, mutta se on nyt tehtävä. Elikkä tähän 2 jousta. Nyt painetaan vielä kun järki leikkaa, niin näin päin. Tämä on rikkikin ehkä. Ei olekaan. Noin. Sitten sinne jouskarit perään. Ja tämä jo tein eilenkin. Rupesin värkkäämään, mutta sitten mä hoksasin, että hei, näin on maalannut ollut näitä ovia 3 kertaa. Menemään nyt pitää niin monta kertaa maalata, että tämä menee järki. Järki menee. Mutta en tiedä kyllä lähtisinkö enää toista kertaa tekemään tällaista. Tämä ei mikään iso projekti ole, mutta niin, se on vähän suhteellista.
On tää nyt kumminkin aikaa vievä projekti. Vaikka keli on kyllä semmonen, että ei tässä kyllä mihinkään pääse vielä vaunuilemaan. Tää ottaa sitten niitä videoita tuolta. Kun ollaan siellä reisun päällä, niin sieltä varmaan saa myös kaikkea ihan mukavia ja hauskoja pätkiä. Mitä mä näyttää, että on vinos? No se saa sitten olla. Noin ikkäästi. Sitten sinne tulee. Mikähän näistä ovista on näkyy? No, se on periaatteessa ihan se ja sama. Vielä kun muistais kummittain tämä tulee. Noin. No. It's done. Yes, Box Holiday. Sitten siitä vielä 2 samanlaista alaovet. Ja niin edespäin täällä on jo. Aha. What? Mikäs täällä on? Kussu. Tämä on sitten semmoinen, että on edes auki muuta kuin väkisin repimään. Mutta joo. Alahan. Nuo. Ylähän. Tuonne kaikki paikallensa nuo niin kaappien ovet, niin alkaa olla mallilla. Saa kerran maalata vielä tuohon, nykästä tuohon valkoinen ja vähän mustaa sinne tänne. Niin katsellaanpa taas. Vielä muutama hassu seinä. Ei oo sit pahakaan enää. Sitten alkaa olla. Sen tämän nyt hätäsen tästä. Sitten on enää parit Mikkele mä nyt on? Minne tuo osa. Ja nuo mä vetäsin. Sitten on vielä tuolla takaosassa nuo, mikä on kiinnikin vielä. Niitä 4. Ne vielä ja tämä seinä. Niin. Ja muutama tommonen musta kohta tosta. Niitä vielä. Ei oo sit paha. Joo. Tästä tämä tuki. Hop. Tuo. Nyt pistin tuon uuden jalan tuohon. Melkein uuden. Sitten mä peruutin Volvon tuohon ja nyt pistän tämän jalustan tähän näin, niin päästään höpäjämään. Niin töpseliin pistin, niin yllätys, tästäkin se pomppas yhdestä äärivalosta, vaikka tämä toimi vähän silloin kun sitä huvitti. Niin. Korjataan se. Siellä oli tuo liiti oli vähän heikohkon puoloon. Tulee joku popittain pihaan. Vaimo. Häh? En. Jossakin mähmässä. Pistetään uusi liitin. Tämä me halutaan, että se on näin päin. Niin pistetään se näin päin sitten.
Tämä on vähän erikoisempi liiti. Mä en tällaista koskaan ehkä käyttänyt. Kai tämä näin toimii. Nähtävästi. Pistetäänkö vielä paremmin kiinni? Onpo kalujas. Niin. Tää paskaa siellä nyt jo välissä. Eikä sit. No, sitten. Onko tämä ollut näin päin? On. Sittenhän me niinku tryykästähän tuosta se kiinni. Vähän tuota. Laitahan popniittejä. Paitsi että se olisi varmaan niin järkevää tietysti koittaa ensin, että toimiiko se. Mut en mä kato jaksa. Olisikohan ne vaan soppeleita. Soppeleita. Katsotaan. Nämä on juuri eikä melkein. Paitsi että piisaako pituus. Piisaahan nyt toki. Pitäisikö se ensin katsoa toimiiko se? Sinne nyt. Ui vitsi. Enhän katkaisu. Hui. Katsotaan pelaako se. Sitähän nyt ei tiedä vaikka se ei pelaa. Lähelle menee tuota. Käännetään vähän tuonne. Noin. Virra päälle tuo rotisko. Tuliko sinne vaan? Ei. Häh? What? Kaikki muu palaa, tämä ei. Miten tämä on mahdollista? Nyt ei käsitä. Mitähän ihmettä? Miksi tämä ei pala? Nyt on jotakin mitä mä en ymmärrä. No niin, nyt se ei ainakaan toimi tuo valo. Tämä on kyllä aivan ehto. Mutta koitetaan nyt vaikka vaihtaa sitten. Mitä ihmettä? Miten se ei muka palaa? Ei tämä pala. Poikkasinkohan mä tuon jo? En mä sitä kyllä poikkais. Mikähän tässä nyt on homma? Kuinkahan pitkältä? Se on jostakin täältä tietysti irti. Arvaa meneekö se tuolla johonkin hevon kuuses. Ei tuu pojat virtaa. Niin. Tämä voi nyt ehdyt kumminkin tuohon. Ei se kyllä rikki mennyt tuosta. Kokeillaan nyt vielä. Pistähän tuohon. Ei tuu pojat virtaa. Ei pojat.
Mikähän homma? Auto sammuttaa virrat ja... Voine. Voihan nyt joku. Tehdäänpä tämmönen missä on sivuleikki, tutkimus, että tuonne pois tuosta välissä. Se on varmaan tuolta matkalta sitten paskana, jos se toimii nyt. Jopa koittaa pöngätä tuo virra. Niin, nyt palaa kaikki muut. Ei. Jos on kuule täällä matkalla johonkin on jo paskana. Mistähän näitäkään löytää noita piuhoja, missä ne menee tuolla? Ei mistään. Miten sä tuonne pääset mitään katsomaan? Ei mitenkään. On kivikin kengässä. Kaikki on pilalla. Löytyi muuten vuoden ensimmäinen käärmekin äsken. Hän on päässyt turvallisesti kotiin. Tai en tiedä missä sen koti on, mutta pääsi kumminkin. Pois meidän tontilta. Missähän ne sähköt menee? Voihan nyt. Kikkelis kokkelis. Tuskin ne tuolla alla ne näkyy missä. En tätä saisi auki tuolta. Eikä muka. Saahan tämä auki. Se on poka jumittunut siihen. Sit on vähän maalautu. No niin. Ei täältä näe mitään. Ei oo mitään, ei oo ketään. Tuosta menee kyllä joku piu. Sehän on muuten se. Mikähän on meno? Tuonne se johonkin menee. Tämä on muuten rikki tuosta ehkä. Oh. Vähän näppästään tuosta se poikki. Vai näppästäänkö sittenkään, koska... Koska. Miten sä sen tuonne saat? Ei mitenkään. Ei paljon saa tuonne kyllä. Se on nyt tuon levyn takana. Joo. Ei sitä kyllä sinne uutta saa. Paitsi että myös tuota kautta koittais pujotella uutta piuhaa. Ja pyytää tuo vaimo tuolta jeesihin, niin kattellaanpa sitten syssymmällä. Joo, pieni tilannekatsaus. Valo palaa. Tuokin valo palaa. Oli äsken, kun tämä nyt oli pimeänä, sitten pimenin tuo, kun mä tuolta vähän nyppäsin johtoa ja verin uutta johtoa, niin tästä tulikin sitten vähän
isompi projekti piti purkaa tästä kaikkia. Se piuhahan meni tuolla lattian alla. Mutta nyt ne toimii kaikki ja taas saa kasata sitten. Jospa se nyt piti hoksata vielä kertoa, että kaiken tämä hässäkän keskellä niin peili irtosi tuosta. Se on nyt liimauksessa. Täällä on ahkera vaimo, joka rimmailee meidän tontti. Tää ruusupensaa kyytiin. Joo. Ruvetaanpas avaamaan tänne. Lähdetään. Täällä se lähetyslista. Vasta. On. Katsotaanpa mitä sieltä tulee. Niin pakattua näkee. Jos ei muuta. Monessa eri kerran. Varmaan ettei tule vaurioita. Siellähän se on. Itse härdelli. Siinähän se. Se on täysin sama. Mikä tuo vanhakin? Ajattelin, että olisi tullut pultti. Ei oo bultteja. Joo. Siinäpä se. Nätti homma. Tuo. Tuo iskari on eri kohdassa kyllä. Onko sillä mitään merkitystä? En tiedä, se selviää sitten, kun mä rupean tätä purkamaan. Eli aivan kohta. Kattellaanpa vielä. No niin. Vihdoin ja viimein se on siinä. Uusi vetopää. Työkalut kaikki levällänsä. Vähän piti rälläköidä vanhoja jousipakkoja tai noita. Jousipesä. Mut siinä se nuois. Jarrut pitäis nyt katsoa kondikseen. Tai. Niin ainakin nyt herkistellä vähän, että onko ne ok. Ihan silmämääräisesti vaan kiristin tuon jarrun tuonne sinne päin. Katoin vähän ja mittailin, että se olisi suurin piirtein samas mitä se on, eikä siinä olisi välyttäneen niin kuin vapaalla tässä. Mutta jatketaan tutkiskelua. Nonni. Nytpä se olisi sitten valmis. Vetopää vaihdettu. Sisältä se on nyt mintis. Täältä näyttää tämä osasto.
Tuli lattia vaihdettua, listat on laitettu. Vähän muutakin pientä. Se on nyt sit siinä. Vielä kun saa leiman, niin saa pari vuotta päästä. Moro!